hirvi. Se olisi herkuttelu hetki hampaattomalla läskillä ja olisi munan imemistä tiedossa, eli Kinder Surprise, päästäismuna. Ja ruvetaanpas kuorimaan munaa ja sieltä se tulee, se on jo vähän muna mennyt rikki, ei se mitään. Hyvältä tuoksuu muna, ei muuta kuin makutesti. No, oikein herkullista. Oikein hyvää valkosukuriita ja maidosukuriita. Ja tämä on ihan 5/5. No sinne meni, katsotaanpas mikä yllätys munasta löytyy. Oi, kuinka suloista. Tämähän on joku parpijuttu. Oi että. Tämähän melkein pitää pistää yöpöydälle, että sitä saa sitten yönä pimeinä tunteina siikailla ja touhuta jotain. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni punainen paholainen. Oikein hyvää päivänjatkoa kaikille. Se on morjes.